Weissblogi johtaa, Puikkonen toisena, eroa vain piste, mitään ei ole siis menetetty. Buglen kolmantena, Ari-Pekka Nikkola neljäntenä, Nykänen on seitsemäntenä. Mutta Matti toki hakee tältäkin kilpailulta paljon paljon enemmän. Rautahermoinen jyväskyläläinen, joka on niin monta kertaa näyttänyt mahtavan voimansa mäenlaskussa, tuntee tämän Lahden ison mäen. Tietää tällä hetkellä, minkä virheen hän teki ensimmäisellä kierroksella. Matin tuntien en usko, että hän sitä toistaa. Nyt lähtee hyppy toisen näköisesti ja tulee pitkään. 108,5 metriä. Tästä hypystä 106, 205 ja Matti Nykänen menee kilpailun johtoon. Janne Puikkonen on seuraava hyppääjä. Se on varmistettu jo, että 2 mitalia on Suomessa ja 4 parhaan hyppääjän joukossa 3 suomalaista. Raideet ovat kovat, mutta Jari on kestänyt ne ennenkin. Jäme polkee 107 käsittääkseni. Jari Puikkonen menee johtoon 218,5 pistettä. Suomalaisilla 3. johto. Vain tämä mies voi estää meidän täydellisen onnistumisen. Hän on Jens Weissblom, joka lähtee nyt ränniin. Meneekö 105 metriin? Tyylikäs, kaunis hyppy. Hyppy jää lyhyeksi ja Suomeen tulee maailman mestaruus. Janne Puikkonen kotiväessään maailman mestari. Kyllä.